Välieräpaikka on ensimmäistä kertaa katkolla Tapparalle. Kotietu on ollut valttia ottelusarjassa tähän asti, sillä viidessä aiemmassa mittelyssä kotijoukkue on juhlinut voittoa. Avauserä täpötäydellä Hippoksella on ensimmäisestä vaihdosta alkaen vierasjoukkueen heiniä. Steve Savianon hokkarit iskevät tiuhaa tahtiin jäähän. Veto lähtee vihaisesti, mutta tolppa pelastaa Jypin ja Pekka Tuokkolan. Tovi edellisestä ja hurrikaanipaitoja ei pelasta sitten enää mikään. Iivo Hokkanen poimii aloituksen. Jarkko Pyymäki syöttää Arsi Piisposelle ja Piisponen kurittaa kasvattaja seuraansa. 22-vuotias hyökkäjä on syntyperäinen jyväskyläläinen ja ampuu uransa toisen pudotuspelimaalin. Tappara iskee teränsä kiinni mitalipeleihin entistä vahvemmin toisen erän 4:nnellä minuutilla. Joonas Enlund suojaa kiekkoa, kun aikamies ja löytää takatolpalta itseään 14 vuotta vanhemman Janne Grönvallin. Tilanne 0-2 puolustajan uran 20. pudotuspelipisteen myötä. Jyväskyläläisyleisö on ollut hereillä alusta asti, mutta vasta vieraiden toinen maali sytyttää JYP-pelaajiston. Kotijoukkue pääsee erään lopulla kahden miehen ylivoimalle. Tämän tilanteen Mika Lehto vielä selvittää, mutta on heti seuraavan JYP-yrityksen edessä voimaton. JYP vie aloituksen. Ville Mäntymä ampuu voimalla ylös ja irtokiekon luutii sisään maalin edustalta Tuomas Pilman. Maali on Pilmanille näiden pudotuspelien kolmas. Keskisuomalaisten takaa jo kokee kovan kolauksen päätöserän alussa. Loukkaantuneen Timo Vertalan paikan Tapparan ykköskentässä ottanut Niklas Haad ampuu ja Timo Koskela ohjaa pelivälineen Tuokkolan selän taakse. JYPin vastaus tulee vajat 4 minuuttia myöhemmin. Dwight Helminen ja Jarkko Immonen alustavat ja Pilman muuttaa lukemat 2-3 illan toisella osumallaan. Tähän loppuu jyväskyläläisten pyristely kuitenkin tällä kertaa. Alkutahdit tamperelaisten välierä valssille lyö niin ikään illan toisella on Arsi Piispanen. Tapparapuolustaja Kimmo Pikkarainen ottaa tämän jälkeen jäähän, mutta tästäkin huolimatta kaukolossa tuulettaa vaaleampi joukkue. Steve Saviano toimittaa pelivälineen luukulle ja kiekko lippuu ex-tappara Ville Mäntymään mailan kautta omaan maaliin. Tilanne 2-5. Lopullisen niitin tälle puolivälierä sarjalle taituloi Jori Lehterä. Lehterä pyörähtää kulmassa Jarkko Immoselta karkuun ja herkuttelee limpun 6. kerran isäntien reppuun. Loppunumerot 2-6. Suurin satsauksin kauteen lähteneen JYPin kausi päättyy puolivälierä vaiheeseen. Kauden yllätysjoukkue Tappara välieriin ottelu voittoi 4-2. Tappara kohtaa välierissä Kärpät, toisen parin muodostavat Blues ja Jokerit.